Voi ei. Ei oo totta. Katarin. Miten sä oot siihen tullut? Tää on oltava jokin järkevä ja luonnollinen selitys. Mulla on kyllä tosi aika sekava muistikuva siitä, mitä tapahtui. Ei. Ei helvetti. Ei kai nyt sentään. Ei. Ei. Helvetti. Ei kai nyt sentään. Voiko joku tulla ja herättää mut tästä painajaisesta? Voiko joku tulla ja herättää mut tästä painajaisesta? Katarin, olen nyt Olen nyt hiljaa siinä. Katarin, olen nyt hiljaa siinä. Nyt minä muistankin. Anna kun minä kerron, mitä on tapahtunut. Luulin, että sinä olet täällä asunnollani. Etsin sua kaikista huoneista. Ja kun en löytänyt sua, niin menin nukkumaan. En tiedä, miten tuo Katarin joutui viereeni. Hän usko mua, mitään ei oikeasti tapahtunut. Tässä tilanteessa tapahtuu vain suuri väärinkäsitys. Rauhoittukaa nyt molemmat. Voidaanko me ihan rauhassa keskustella kahdestaan tästä tilanteesta? Päästä irti! Ankiltti. Kuuntele mua. Ankiltti. Kuuntele mua. Mä tiedän, että on mokannut tosi pahasti. Ankiltti, kuuntele mua. Mä tiedän, että on mukannut ja loukannut sua tosi pahasti. Voitko antaa anteeksi? Sehän merkitsee sitten, älä tee sitä. Jos isästäsi tulee Iidon toinen laillinen huoltaja, niin hän ei koskaan enää anna mun tavata Iidon. Anna mun tavata Iidon. Sehän merkitsee sitten älä tee sitä. Jos isästäsi tulee Iidon toinen huoltaja, niin hän ei enää koskaan anna mun tavata Iidon. Anna mun tavata Iidon. Sua kaiken yli. Mä vaan rakastan. Sua kaiken yli. Mä vaan rakastan. Millä vitun oikeudella? Situ tänne ja pelat kaiken mun ja äänin väliltä. Tajuatko si, että tuun sun temppus jälkeen? Hän ei huoli enää koskaan
takaisin. Tarkoitus. Sinä et oo edes mikään oikein nainenkaan, vaan pelkkä kopio. Nyt ala vetää täältä. Mene vaikka tuonne kadulle huoraamaan. Senhän sinä osaat parhaiten. Tarkoitus. Tarkoitus. Sinä et ole mikään oikea nainenkaan, vaan pekki kopio. Mene vaikka tuonne kadulle huoraamaan. Senhän sinä osaat parhaiten. Eiku toi. Nyt alat vetää tätä. Mene vaikka tuonne kadulle myymään itseäsi. Tässä.